Aapo, nykyään pelataan frisbeegolfia aika paljon Forssan seurallakin, eikö totta? Juu, kyllähän se näin on. Koska sä itse hurahdit frisbeegolfiin? No itse hurahdin tuossa 13-14 vuoden kesällä. Siellä tuli kaverin kaakeutua, sitten se sillä lähti. Ja nykyään sä pelaat tosiaan tuolla ihan kovalla tasolla pro-meiningeissä. No juu, vähän koitetaan. Ja itse asiassa täältä Forssan Talsoilla puistosta sä oot vissiin heittänyt aloittanut aikanaan. Joo, kyllä. Täällä ensimmäisen 3 kesää käytiin, tai pari kesää. Sitten sit pikkuhiljaa Jokioisille ja Tammella. Ja sitten vähän isommillekin kirkonkylille. Joo, kyllä. Mitenkä sä itse nyt täällä Talsoilassa koutsailet noita junnuja? Mistä tää idea sai alkunsa? No idea sai alkunsa, kun se on Frisbee-liitto. Painosti vähän seuraa, että pitäisi tätä junioritoimintaa aloitella. Ja meidän seurasta ja sitten oikein muut innostunut, niin mä otin sitten kopiin. Sitä on vedelty tässä parisen kuukautta. Ja sulla on vissiin aika paljon junnuja käynyt sun opissa. Joo, meillä on semmoinen WhatsApp-rinki, niin mitähän siellä on 35 junnua. Aika paljon. 15 korkeimmilla on ollut siinä reeneissä mukana samalla kerralla. Onko sinne mahdollista päästä uusienkin mukaan vielä vai onko nyt tältä kesältä tämä tässä? No kyllä tässä nyt vielä vedellään valoa riittää ja näin poispäin. Ei muuta kuin mulle viestiä tuota, mistä nyt tekstiviesti, WhatsApp, mitä näitä on. Mitä kautta vaan saa lähestyä. Joo, tai tulla hihasta nyppimään, joo, kun tuolla heittelet. Kyllä, joo. Hyvä. Ja tosiaan oot kierrellyt tuolla myöskin ihan ympäri Suomen pro-kisoja. Ja menestystä oot siellä myöskin saanut ja mainetta ja kunniaa ja rahaakin vissiin jonkun verran. Ja, mutta ilmeisesti, oliko näin, että ensi kaudelle sponsoreita vielä mahtuu? Joo, kyllä. Kyllä sitä koitetaan, että sponsoreita saisi. Niin jos siinä joskus ihan pelkkää frisbeitä heittelisi parisen kesän. Kyllä. Tai vuotta ihan. Eli jos haluaa sponsoroida, niin sitten voi myöskin olla yhteydessä. Joo, ilman muuta. Saa nimeä esille, firman nimeä tai muuta sitten tonne. Joo, kyllä. Kyllä, kyllä. Ihan hyvää näkyvyyttä se on, jos johonkin kärkikorttiin sattuu, että se on satoja katsoja ja näin poispäin. Kyllä. Muuta tai laulaa. Näytätkö meille vielä vähän näitä yleisimpiä heittotyylejä? Eli on päkkärityyli on ihan tämmöinen perinteinen. Kyllä, että sillä varmaan moni aloittaa. Kyllä, juu, juu, itsekin. Eli rystyheitto. Vedetään, se on vähän, tykkään sanoa, että kun nurmikon leikkuria vetää, että ottaa kiekon tuonne kropan taakse ja sieltä sitten suoralla linjalla lähtee vetämään ympäri kropa sitä liikettä. Ja rystyheitossa kiekko kaartaa vasemmalle, sitten kun vauhti rupeaa loppumaan ja sitä käytetään sitten yleensä siihen, että kiekko kaartaa sinne vasemmalle. Tai oikeakätisellä ainakin. Oikeakätisellä nimenomaan, juu. Kiekon kierre tekee sen sitten, että sillä. Ja sitten on myöskin toisenlainen heitto. Joo, sitten on itselle ehkä nykyisemmin tutumpi, enemmän käytetty kämmenheitto. Se heitetään sitten toiselta puolelta kroppaa, että heittoliike tapahtuu sillä tavalla, että viedään kanssa kiekko taakse ja sitten kyynärpää edellä neppastaan he kiekko tuosta oikeakätisellä vartalon oikealta puolelta liikkeelle. Ranteella annetaan pieni näpy loppuun, johon lähtee. Sieltä liitää. Joo. Ja sitten on tosiaan, kun lähelle koria päästään, niin ruvetaan puttaileen. Joo, putti. Sitten päästään, sanotaan, 10 metrin, 20 metrin päähän korista, niin aletaan puttailemaan ja se on siitä hyvä, sillä on helppo kontrolloida se, kuinka kovaa se kiekko lähtee siitä. Tarkin heittotyyli saa kasvatettua mahdollisuutta saada se kiekkoon koriin. Näin poispäin. Onko joku tietty määrä, että kuinka monta toistoa täytyy tehdä ennen kuin peli rupeaa sujumaan vai? No, en tiettyjä määriä, tuhansia. Puhutaan tuhansista varmaan, joo. Mutta lajinahan frisbeegolf on hirveän helposti lähestyttävä, eikö vaan? Joo, kyllä. Ei tarvi kuin lähi prismaan tai sittariin käydä,
tai urheiluliikkeeseen ja siellä löytyisi kiekkoja vinot pinot. Alle 20 sijoituksella saa jo yhden kiekon tai semmoisen aloittelijasetin ja sitten vaan radalla. Kyllä. Ja jos haluaa sille vielä matalemmalla kynnyksellä, niin esimerkiksi Forssan kirjastosta voi lainata. Joo, ja tässä Forssassa, niin tuosta puttaamosta saa lainattua kanssa. Kyllä. Joo, kyllä. Hyvä, ei muuta kuin hyviä heittoja. No joo, kiitos. Kiitos, kiitos.